semmoista, kun ihmiset laittelee karvoillensa, kun tahdotaan olla tyystin siisti. Päätä vähtöä. Noin. Semmoista liljantin trihine tukkaa. Ai shampoota. Si jaa. Noin, olkaa hyvä. Sitä se onpi sitten visinkin. Yks, kaks, sivuleitteen. Yks, kaks, sivuleitteen. Yks. Herra jostas, minusta tuntuu niin kuin minä olisin äsken vienyt jo hetki aika. No niin. Yks, kaks, sivuleitteen. Yks, ajan, kaks, nyt pääsee hajoamaan. Taitanpa olla aika viksun näköinen, kun kaikki katsoo. On kaveri kaikki. Mut hikitä sä tulee.